tästä auringonpaisteesta. Kiitos jokaisesta teistä, jotka olette tulleet tähän tapahtumaan. Mä uskon, että tänään tapahtuu jotakin merkittävää, sillä rukous on hyvin merkittävä asia. Se voi muuttaa kansojen kohtaloita ja sitä me ollaan tultu tänään tekemään. Tänne eduskuntatalon portaille. Aivan mahtava tunnelma. Ja tämän tapahtuman isäntänä on me, Mariana ja Markus Koronen, ja tässä vieressäni on Pekka ja Heidi Hautakangas. Ja sitten täällä on Rodrigo ja Saara Campos. Me ollaan tässä isäntinä ja sitten meillä on aivan mahtava etuoikeus pitää vieraana täällä aivan Brasiliasta asti Ana Paulaa ja meidän 17 henkistä ryhmäänsä. Yes! Pekka, millä mielellä katselet tätä aurinkoista Helsingin keskusta ja näitä iloisia suomalaisia ihmisiä, jotka innostuu, että on 14 astetta lämmin? No nyt on juhlapäivä kyllä. Ja nyt vasta kun tänne tulee tajuu, miten historiallinen hetki tää on. Nyt on aika seistä Jumalan sanan puolesta, kristillisten arvojen puolesta, meidän maan ehkä tärkeimmässä paikassa. Ja mulla tuli mieleen tänä aamuna oikeastaan, että on oikein puolustaa arvoja, mutta ennen kaikkea me ollaan elävän Jumalan, persoonallisen Jumalan puolesta tässä. Hän tuntee ja kokee, hän on persoona, hän murehtii, hän iloitsee ja hän rakastaa tätä päivää ja tätä, mitä me ollaan tekemässä. Ja se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin jotenkin passivoimassa itsemme pois tästä odottamassa jotain vaan yliluonnollista apua maahamme, vaan Jumala kutsuu meitä olemaan aktiivisia, rakastamaan, palvelemaan, olemaan mukana siinä, mitä hän tekee. Mutta synnin valta, kaikki kahleet, mitä me nähdään ihmisten ympärillä ja itsessämmekin, ne on liian vahvoja meille ja me tarvitaan Jumalan apua. Ja siksi me ollaan tänäänkin täällä julistamassa, että Jumala on linnamme ja vahva turva aivan, niin kuin Lutherkin runoili. Rodrigo ja Saara, kertokaa teidän ajatuksia tästä ja näystä tämän tapahtuman. No niin, joitakin vuosia sitten me oltiin tässä menossa ohi autossa Ana Paulan kanssa ja hän katsoi tänne portaille ja sanoi, että mä näen, Jumala näyttää mulle, että näillä portailla sellainen ylistys tapahtuu. Ja kun se tapahtuu, niin kutsutaan mut sinne mukaan. Ja sitten kun me oltiin päätetty, että me uskotaan, että sen aika on nyt, niin silloin, kun me julkaistiin se tieto, niin sitten tuli yksi semmoinen sähköposti meille sellaiselta vanhemmalta naiselta, sellaisesta